Mun nimi on tosiaankin Sanna Tuurnas ja tuun tuolta Tampereen yliopistosta, eli Tampereelta tervehdys tänä aamuna teille myöskin. Ja on oikein mukava olla täällä. Ensinnäkin kiitokset kutsusta ja myöskin minusta kiva nähdä, että täällä on tämmöinen iso yleisö. Ja mä tuun teille puhumaan tällaisella otsikolla kuin Kansalaiset julkisten palvelujen resurssina, miten johtaminen ja ammattilaisten työ muuttuu. Tämä mun aihe, niin kuin tämä otsikko kertoo, liittyy mun tutkimusaiheisiin, eli toimin siis tutkijatohtorina siellä tämmöisessä Institute for Advanced Social Research -yksikössä. Sillä ei ole suomenkielistä nimeäkään, että hyvin kansainvälisiä tässä ollaan. Mutta mun kiinnostuksen kohteet liittyy julkiseen palvelujärjestelmään, hyvinvointivaltion muutokseen ja erityisesti siitä näkökulmasta, että miten kansalaisten ja sitten tämän valtion tai julkisten toimijoiden suhde muuttuu. Ja sitä kauttakin oikeastaan mä tuon tähän vähän semmoisen tietyllä tavalla, kun mä katson tämä ohjelma, mikä on tosi kiinnostavasti ja hienosti rakennettu, niin tämmöisen ehkä pikkasen vielä erilaisenkin näkökulman siitä, että mä en puhu ihan pelkästään asiakasosallistumisesta, mutta myöskin yksi keissi on siitä vaan niin kuin ehkä vieläkin laajemmin siitä, että miten kansalaisten ja julkisten toimijoiden suhteet muuttuu tässä nykyhetkessä. Ja se oikeastaan siitä johdantona. Ja ensinnäkin kun olen tutkija, niin mä tietysti annan tämmöisen pienen teoreettisen pläjäyksen tässä. En puhu mitenkään kauan siitä, mutta hieman esittelen niitä ajatuksia, että mihin laajempaa kehykseen tällainen muutos, koko tämä muutos tavallaan niin kuin liittyy ja linkittyy, minkälaisiin laajempiin kansainvälisiinkin tämmöisiin kehitystrendeihin se muuttuu. Sitten mulla on tämmöisiä tapaustutkimuksia esimerkinomaisesti siitä, erityisesti sitten kuvaamaan sitä, että millä tavalla tämmöinen niin kuin palvelujen yhteistuotanto, mä puhun kansalaiskumppanuudessa, että miten se hahmottuu sieltä ammattilaisten ja sitten just nimenomaan sitten johdon näkökulmasta. Ja sitten vielä tietysti vähän yhteenvetoa ja tulevaisuuden suuntia, ja jos on jotakin kysymyksiä tai kommentteja tuohon väliinkin, niin mielellään voi kyllä sitten kysyä väliinkin, ja lopussakin on sitten aikaa keskustelulle. No niin kuin mä lupasin tätä ensinnäkin tästä tämmöistä hallinnon uudistamisen globaaleista trendeistä, halusin sanoa muutaman sanan sen. Eli kun ollaan siirrytty tällaisesta tietyllä tavalla jollakin tasolla ehkä tämmöisestä managerialistisesta, tämmöistä new public managementista puhutaan tavallaan seuraavaan vaiheeseen, eli ei ehkä pelkästään just nähdä niitä kansalaisia pelkästään siinä asiakkaan roolissa, vaan myöskin kutsutaan kansalaisiksi kumppaneiksi tähän niin kuin palvelujen kehittämiseen ja tuottamiseen. Ja tästähän niin kuin tänäänkin on kysymys, eli halutaan sitä asiakkaiden ääntä, halutaan sitä kansalaisten erilaisia rooleja siihen palvelutuotantoon nyt yhdistää sitten erinäisistä syistä, joihin palaan myöhemmin. Eli kansalaisia ei nähdä vaan asiakkaana. Ja tähän on myös moniakin syitä. Ensinnäkin voidaan puhua tämmöisestä kansalaisyhteiskunnan revoluutiosta. Eli toisin sanoen sillä, että halutaan nähdä ne ihmiset, kansalaiset aktiivisena, halutaan myöskin tietyllä tavalla siirtää sitä vastuuta sinne yksilötasolle, myös toisaalta yhteisötasolle. Ja tämä on tietyllä tavalla aika ristiriitainenkin kehityssuunta, että sehän on toivottavaa, että me otetaan niitä kehittäjäkumppaneiksi, niitä kansalaisia mukaan tai eri tavalla aktivoidaan ihmisiä osallistumaan. Mutta sitten jos on kysymys siitä, että vaikka joku tietty palvelu lakkautetaan tai sitten se voidaan tarjota jollekin yhteisölle esimerkiksi hoidettavaksi, niin se voi sitten olla vähän toisenlainen kysymys, eli ei välttämättä niinkään positiivinen kehitys. Mutta tällaisia esimerkiksi suuntauksia tulee just meillekin Briteistä, ja Hollannissa on ollut aika rajuakin tällaista kehitystä tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että jos tämmöistä aktiivista kansalaisuutta nyt korostetaan ja sitä yhteistä kehittämistä halutaan viedä eteenpäin, että se välttämättä johtaa automaattisesti tällaiseen kehityskulkuun. Eli tämmöinen
sosiaalisen pääoman yksi tämmöisistä tutkijoista, kirjoittajista, Robert Putnam, ehkä joillekin teillekin tuttu, on just sanonut, että tämmöinen palvelujen yhteistuotanto, mikä mulla on ollut tässä ydinkäsitteenä näissä mun tutkimuksissa, niin ei automaattisesti tarkoita sitä, että se on joko tai asetelma, että joko siellä on se vahva julkinen sektori, vahva valtio ja sitten ja heikot yhteisöt tai sitten taas toisinpäin. Eli ne kulkee helpostikin rinta rinnan ja Pohjoismaat on yksi hyvä esimerkki tästä. No sitten vielä yhtenä tämmöisenä hallinnon uudistamisen globaalina trendinä voidaan nähdä tämä tavallaan keskustelu ja keskittyminen tähän niin kuin palvelulogiikan muutokseen. Eli puhutaan tällaisesta siirtymisen tämmöiseen niin kuin palvelulogiikkaan. Eli otetaan se asiakas sinne keskiöön, silloin saadaan sitten parempia ja vaikuttavimpia palveluita aikaiseksi. Ja tähän liittyy tämmöiset käsitteet kuin palvelumuotoilu, yhteiskehittäminen, arvon yhteisluominen, co-creation. Ehkä uskoisin, että jokunen teistä on tällaisista myöskin kuullut. No oikeastaan sitten vielä, kun lähtee palastelemaan tätä, että minkä takia tähän tilanteeseen on tultu, voidaan lähteä siitä, että no julkiset palvelut on muutoksessa, on varmasti aina ollut tietyllä tavalla jonkinlaisessa muutoksessa, mutta ehkä nyt erityisesti tässä ajassa se näkyy sen kautta, että meillä on tullut se havainto siitä tämmöisten näiden 90-luvulla alkaneiden kehityskulkujen kautta tulleiden tämmöisten palveluiden pirstaloitumisen, sektoroitumisen tämmöinen tavallaan on tarvetta semmoiselle korjausliikkeelle. Eli vaikka on paljon palvelun tuottajia, vaikka ne täytetään ne lailliset vaatimukset, on tilanteita, joissa se asiakas ei kuitenkaan koe tullut autetuksi, pahimmillaan tavallaan tipahtaa jonnekin sinne väleihin, että ei tavallaan kuulu sitten minnekään. No se on yksi asia tähän liittyen, ja sitten toinen asia, minkä tuossa toinkin jo äsken esille, on tämä just tämä kansalaisten ja asiakkaiden kokemustieto laajasti käyttöön. Eli haetaan sieltä niitä kekseliäitä ratkaisuja, ihan jotakin innovaatioitakin sinne, millä tavalla voitaisiin jopa mullistaakin sitten se tapa, millä niitä palveluita tuottaa. No tässäpä esimerkki, joka voi olla vaikka vankila. Otin tämän sen takia, että tässä on just nimenomaan kysymys tällaisesta co-designista, eli palvelumuotoilusta. Eli esimerkiksi tässä sanotaan, että Hämeenlinnaan nousee huippumoderni vankila, jonka suunnittelevat osittain vangit itse. Ja tuonne on tullut yksi uukin liikaa, mutta lainaus tästä uutisesta. Uudenlaisen vankilan suunnittelussa olivat mukana vangit sekä työntekijät. Ja vangit ovat pitäneet muun muassa päiväkirjaa omista vankilapäivien kokemuksistaan. Eli tämmöisiä tapoja otetaan, kun halutaan kansalaiset mukaan kehittäjäresurssiksi. No toinen näkökulma tähän julkisten palvelujen muutokseen tulee tuosta, missä mihin aluksikin viittasin, on tästä kansalaisyhteiskunnan revoluutiosta ja siitä aktiivisesta kansalaisuudesta. Eli on tämmöinen toteamus ehkä laajastikin käyty nyt tullut sanottua, että julkiset palvelut ei yksin pysty vastaamaan yhteiskunnan tämmöisiin ilkeisiin ongelmiin, kuten esimerkiksi syrjäytymiseen ja yksinäisyyteen. Ja tarvitaan sitä kansalaisyhteiskuntaa sinne julkisen hallinnon kumppaniksi. Mä puhun tässä kansalaisyhteiskunnasta laajasti, puhun yhteisöistä, yksittäisistä kansalaisista ja järjestöistä. Tässä toinen esimerkki uutisista, viimeaikaisista uutisista, eli tässä sitten puhutaan enemmänkin siitä just kansalaisista tuottajaresurssina. Eli vapaaehtoisten rooli kasvaa myös sosiaalipalveluista, jotka on ehkä ollut sellaisia palveluita, mitkä on ollut meillä erityisesti ammattilaisvetoisia. Tässä uutisessa sanotaan muun muassa, että tarvitsemme Suomessa palvelujen rinnalle vahvaa kansalaisaktiivisuutta, ei korvaamaan ammattilaisten työtä, mutta sen työn rinnalle. Ja toinen lainaus tästä on, että myös sosiaalialan ammattilaiset tarvitsevat valmennusta toimijakseen yhteistyössä vapaaehtoisten kanssa. Ja nämä on myöskin näitä asioita, mihin mä tässä esityksessäni ja mun tutkimuksessani aina sitten palaan uudestaan.
No nyt mä oikeastaan tähän väliin, kun mä oon tästä puhunut, että tällaista niin paljon on ja tapahtuu, niin haluaisin kysyä oikeastaan teiltä, että kuinka moni teistä on ollut joko mukana tämmöisissä yhteiskehittämispajoissa tai jopa ollut niitä järjestämässä omassa työssään? Haluatko käsiä pystyyn? Joo, aika moni. Ehkä puolet. Entä sitten, kuinka moni toimii jollakin tavalla vapaaehtoisten kanssa työssä? Vähän vähemmän, mutta kuitenkin moni. Eli ei ihan tuulesta temmattu ilmiö kuitenkaan. No sitten oikeastaan vielä tästä tavallaan tämmöisenä kehystyksenä, eli kun mä puhun kansalaisista resurssina, niin voidaan jakaa se tämmöiseen niin kuin kolmeen erilaiseen rooliin. On se kansalaiset palvelujen yhteistuottajina, eli silloin niin kuin aktiivisesti on mukana siellä tuottamassa niitä palveluita ammattilaisten kanssa. Ja sitten toisena näkökulmana enemmänkin tämmöinen niin kuin perinteinen osallistuminen, eli kuuleminen ja konsultointi. Et vaikka näitä uusia yhteiskehittämisen muotoja ja tätä palvelutuotantoakin on tullut, niin eihän tämä tämmöinen perinteisempi tapa, esimerkiksi asiakasraadit ja konsultointi, ne ei ole hävinnyt kuitenkaan tästä mihinkään, että ne kulkee tässä rintarinnan. Et ei ole mikään lineaarinen jatkumo, että ennen oli tällaista ja nyt ollaan sitten siirrytty tämmöisiin uusiin tapoihin. Mutta oikeastaan nyt varmaan ehkä näistä kolmesta uusimpana on vielä sitten tämmöinen yhteiskehittäminen ja palvelumuotoilu, joka on aika niin kuin kovallakin rytinällä tullut tänne monille eri sektoreille, sekä Suomessa että muualla, että mistä myöskin tuossa jo aikaisemmin puhuin. No se oikeastaan siitä tavallaan niin kuin tämmöisestä laajemmasta teoreettisesta tai käsitteellisestä viitekehyksestä, mutta toivoin, että tällä tuon nyt sen näkökulman esille, että mistä mä puhun. Mutta nyt mä menen sitten, mulla on tässä kolme erilaista tämmöistä tapaustutkimusta ja kolme vähän erilaista näkökulmaa myöskin tähän keskusteluun tästä kansalaiskumppanuudesta ja näistä kansalaisista julkisten palvelujen resurssina. Ja tämä ensimmäinen näistä keisseistä, jotka on ollut siis osana myöskin mun väitöskirjaa, koskee tämmöistä asiakkaiden tai kysymystä siitä, että miten me saataisiin nyt sitten se asiakas sinne palvelujen keskiöön. Ja tässä keisissä on kysymys nuorten palvelujen tarkastelusta, erityisesti huomioon ottaen sen moniammatillisen verkostotyön myöskin siinä. Ja tähän oikeastaan vielä haluan tuoda myöskin esille sen, että se syy, että minkä takia tämä kiinnosti mua tämä aihe ja mistä sitten rupesi sitten syntymään myöskin mun väitöskirja aikoinaan, oli se, että niin kuin Minna-Liisa tässä sanoi aloituspuheenvuorossaan, että tästä niin kuin tämmöisestä niin kuin puhutaan tosi paljon nyt tästä osallistumisesta ja varmasti kaikki on sitä mieltä, että jollakin tavalla sitä asiakaslähtöisesti sitä tekee, mutta että minua rupesi kiinnostaa sitten, että mitä se sitten niin kuin tavallaan erilaisille ammattilaisille se asiakaslähtöisyys sitten tarkoittaa ja miten se toteutuu sitten tässä palvelujen tuotannossa. No, tähän tutkimukseen muutamia lähtökohtia, eli kuten varmasti te kaikki tiedätte, niin nuorten ongelmat on useasti monisyisiä, eli niitä palveluntuottajia ei tosiaan ole siinä vaan sitä yhtä, vaan monia erilaisia. Siellä voi olla mukana koulua ja esimerkiksi vaikka mielenterveyspalveluja ja toisaalta alkoholin käyttöön liittyviä kysymyksiä ja monia muitakin. Ja niin kuin mä äsken tässä sanoin, niin mua kiinnosti tässä nyt nimenomaan se, että millä tavalla se asiakas, eli tässä tapauksessa se nuori pystyi siihen palveluprosessiin sitten suunnitteluun osallistumaan. Ja tämä aineisto on kerätty muistaakseni vuonna 2014 tästä niin kuin asiakasrajapinnasta työskentelevän sosiaali- ja terveyspalvelujen henkilöstön haastatteluista sekä asiakasprosessikuvauksista Tampereen kaupungilla. No mitäpä sieltä sitten tuli ilmi siitä tutkimuksesta? On ainakin se, että ammattilaisilla on hyvinkin erilaisia tavallaan tämmöisiä toimintakehikoita, johon liittyy esimerkiksi se, että
millä käsitteillä me puhutaan. Että niin kuin samalla lailla niin kuin me tutkijatkin me pystytään puhumaan samasta asiasta, participationista, inclusionista ja engagementista ja co-productionista ja co-creationista, niin tietyllä samalla tavalla siellä sitten myöskin ymmärretään sitten hyvinkin eri tavalla se, että mitä se ylipäätään se asiakaslähtöisyys tai asiakaskeskeisyys on. Se voi olla toisille sitä, että se asiakas on niin kuin tavallaan siellä jollakin tavalla äänessä, tai toisille se taas ei ole asiakaskeskeistä ennen kuin se oikeasti se palveluprosessi on siitä sen asiakkaan tarpeesta ja sen toiveiden ympärille tavallaan rakentunut. No sit oikeastaan myöskin toinen havainto siitä tutkimuksesta liittyy tähän enemmänkin tähän, ei siihen kulttuuriin ihan niin käytäntöihin, vaan sitten siihen järjestelmään ja siihen pirstoutuneeseen palvelujärjestelmään, joka sitten näistä haastatteluista ja myöskin niistä tämmöisistä, me kerättiin semmoisia tämmöisiä kertomuksia onnistuneista tai epäonnistuneista palveluprosessista tavallaan semmoisena kulkuna, niin sieltä nousi esille se, että pahimmillaan se nuori saattaa jäädä sinne palveluviidakkoon, tavallaan eksyä sinne tai jotenkin tippua niihin väleihin, että kukaan ei oikeastaan niin kuin uskalla ottaa sitä tai jotenkin niin kuin esimerkiksi kiireen vuoksi, niin tavallaan ajatella, että toi on ehkä enemmän jonkun toisen alaa tai että tämä sopisi ehkä jollekin toiselle sitten paremmin. Tässä yksi lainaus yhdestä haastattelusta. Ja mikä siinä taas on vaikeinta on justiinsa se, että ne palvelut on erikoistunut johonkin tiettyyn, mikä taas sopii hyvin niille, ketkä sopii siihen, mutta sitten taas nämä muut voi jäädä pikkasen niistä ulkopuolelle. Ehkä se voi olla semmoista myös, että onko sitten sillä työntekijällä myös se, että pelätään ottaa niitä asiakkaita. Että tällaisia on sitten tietyllä tavalla nousee sieltä todellisuudesta kuitenkin sitten esteeksi siihen. No sitten ehkä kuitenkaan ei ole hyvä jäädä siihen tilanteeseen, vaan että ikävää, että näin on, vaan myöskin miettiä sitä, että millä tavalla sitten voitaisiin parantaa sitä niin kuin mahdollisuuksia siihen asiakaskeskeisiin palveluihin. No ensinnäkin esimerkiksi on niin kuin johtamistyön kannalta erityisesti huomioitava tämä moniammatillisuus ja että erilaiset opintopolut ja ne ammatilliset käytännöt istuu siellä lujassa ja se, että luottamuksen ja ymmärryksen kehittäminen vie aikaa, joka tarkoittaa esimerkiksi sitä, että sille yhteiselle tekemiselle ja sille vuorovaikutukselle ja sen rakentamiselle on annettava niitä foorumeita ja mahdollisuuksia, että ei ajatella niin kuin tavallaan, että sinne voi ruveta rakentua, että me nyt ruvetaan tekemään tätä tällaisella uudella tavalla ja sitten siitä heti rupeakin toimimaan, mitä ei tietenkään en oletakaan, että kukaan ajattelee niin, mutta tietyllä tavalla vaan tämmöisenä erityishuomiona tässä. No sitten toisaalta sitten tämmöinen asia, mihin on myöskin tietysti välttämättä ei niinkään hyvin nopeilla toimenpiteillä ei tietenkään pysty tekemään mitään, mutta organisaatiorakenteet voi estää tai edistää niitä sitä asiakaskeskeisyyttä tietenkin. Ja esimerkiksi juurikin tämä esimerkki niin tästä vastuutyhjiöstä, että niin kuin tavallaan se lähtee heti jo sieltä, että millä tavalla se järjestelmä on rakennettu niin, että onko siellä ylipäätään edes mahdollisuuksia sitten tavallaan tehdä sitä työtä siitä asiakkaasta lähtöisiä niitä palveluprosesseja rakentaa sieltä asiakasta lähteisiin. No sitten yhtenä tämmöisenä ja myöskin paljon jo käytettynä on, niin kuin tämmöisenä ratkaisuna tähän on sitten, että jos niitä rakenteita ei heti pystykään sitä muuttamaan, niin on se, että on näitä palveluohjaajia, on näitä tukihenkilöitä esimerkiksi. Sitten tukihenkilöhän voi olla myöskin vapaaehtoinen, joka on sitten siellä näissä palveluissa sitten mukana sen asiakkaan rinnalla apuna ja tukena sitten sen koko sen palveluprosessin läpi. No se oli se mun ensimmäinen keissini. Sitten toinen mun tämmönen tapaustutkimukseni liittyy sitten taas vähän eri juttuun, eli ei sinne niin kuin asiakkaisiin, vaan vapaaehtoisiin tässä palvelun yhteistuottajina. Ja mun keissinä on tässä sovittelutoiminta ja erityisesti näkökulmana se laajeneva käsitys tästä tilivelvollisuudesta, koska tilivelvollisuus ja tämmöiset vastuukysymyksethän on näissä ammattilaisten tai julkisten toimijoiden ylipäätään ja sitten tämmöisen kansalaisyhteiskunnan toimijoiden niin kuin just vapaaehtoisten välisissä suhteissa aika ydinkysymyksiä.
kysyn myöskin taas teiltä vähän liikuntaa, että kuinka moni tietää tämän sovittelutoiminnan, mitä se on? Joo. No, lyhyesti kerron vaan nyt joka tapauksessakin sen, eli mistä on kysymys. Eli sovittelutoimistot on, auttaa riita- ja rikosasioiden selvittelyssä, ja THL taitaakin olla siitä itse asiassa kansallisesti sitten vastuussa. Mutta tämä on ollut muistaakseni vuodesta 2006 lakisääteinen palvelu, mutta myös toisaalta sitten vapaaehtoisiin sovittelijoihin perustuva malli, mikä meidän suomalaisessa järjestelmässä on itse asiassa aika kiinnostava. Että tavallaan meillä on joku lakisääteinen palvelu, joka perustuu siihen, että siellä on näitä vapaaehtoisia sovittelijoita. Tokihan siellä on myöskin niitä ammattilaisia sovittelijoita. No tässä toisessa keississä mulla oli sitten haastateltavia tuolta Keski-Suomen sovittelutoiminnasta, toimistosta. Siellä oli sitä henkilöstöä sekä näitä vapaaehtoisia sekä sitten vielä lisäksi tämä poliisi- ja sovittelutoiminnan asiantuntijan näkökulma. Ja mikä tässä, niin kuin mä sanoinkin, oli kiinnostavaa, on just nämä tilivelvollisuus- ja vastuusuhteet. Mua kiinnosti se, että tavallaan se prosessihan voi olla siellä kuvattuna, että millä tavalla se etenee, mutta miten se sitten näyttäytyi siellä tavallaan siellä käytännöissä ja siellä ruohonjuuritasolla. Mikä sitten oli erityisen kiinnostavaa ja mikä tässä halusin tuoda myöskin esille oli se, että nämä vapaaehtoiset sovittelijat koki, että erityisesti se vastuu oli niin kuin sitä yhteistä prosessia kohtaan. Eli ei välttämättä tavallaan semmoisena vertikaalisena, että kenelle mä oon tästä niin kuin vastuussa. Toki sekin oli siellä olemassa, mutta erityisesti he korosti sitä, että he koki, että hän on niin kuin osa tämmöistä laajempaa prosessia, jossa he on niin kuin yhtenä palasena ja heillä on niin kuin painetta ja tavallaan siis hyvällä tavalla painetta siitä, että he hoitaa sen oman osuutensa tästä isosta prosessista, jotta sitten saadaan niitä hyviä tuloksia aikaiseksi. Eli oman roolin ymmärtäminen on niin kuin yleensäkin tärkeää tämmöisissä kumppanuusmalleissa. Eli ymmärretään se, että se, mitä mä tässä teen, on osa tämmöistä laajempaa kokonaisuutta, osa laajempaa prosessia. Ja mitä se taas tarkoittaa johtajien näkökulmasta on se, että ymmärretään se, että on tärkeää luoda ne pelisäännöt sinne, koska on tietysti oli esimerkiksi näissäkin haastateltavissa jotain, jotka ei ollut ihan varmoja siitä, ehkä enemmänkin siihen suuntaan, että he koki, että he on myöskin tavallaan virkavastuisia siitä. Että vaikka sitä niin kuin jotenkin, niin kuin, jos ne on olemassakin siellä paperilla, ne se prosessit ja ne tavallaan vastuusuhteet määriteltynä, että myöskin niin kuin kiinnitetään siihen asiaan huomiota, keskustellaan siitä, keskustellaan myöskin niistä rajoista esimerkiksi, mitä niihin vastuusuhteisiin liittyy. No sitten toinen näkökulma tähän tutkimukseen tuli siitä, että tavallaan jos mietitään nyt ylipäätäänkin, että onko tämä niinku hyvä asia vai huono asia tämä, että näitä vapaaehtoisia pyörii sitten tässä palvelujärjestelmässä. Oli se, että tämän tutkimuksen mukaan erityisesti sitten tähän tuli, mikä toi siihen semmoista erityislaatuisuutta tähän palveluun, oli se, että tämmöisen professiotiedon rinnalle muodostui tämmöistä kansalaisten oman elämän kokemukseen perustuvaa tietoa ja näkemystä. Ja se laajentaa myöskin käsitystä siitä asiantuntijuudesta, eli mikä myöskin liittyy laajemminkin tähän yhteiskehittämiseen ja ylipäätäänkin siihen, että nähdään se kansalainen, nähdään se asiakas, ei tavallaan subjektina siellä, vaan tämmöisenä oman elämänsä asiantuntijana. Ja se oli mun mielestä kiinnostava huomio myöskin tässä. Ja toisaalta sitten jos miettii sitä ammattilaisten roolia siinä, eli sitten tässä tapauksessa sitä sovittelutoimiston väkeä, niin siinä taas se rooli muuttukin sieltä, että ei ollutkaan välttämättä just nimenomaan siinä palveluprosessin ytimessä ohjailemassa sitä, että mihin suuntaan mennään, vaan enemmänkin koordinoimassa siellä taustalla ja ohjaamassa siellä taustalla. Ja tähän huomioon liittyy myöskin laajempi tämmöinen ajatus siitä, että mihin suuntaan tätä koko, niin kuin mihin suuntaan on ammattilaisuus menossa ja mihin suuntaan on johtaminen menossa. Ja mua kyllä kiinnostaa sitten, jos tämä herättää ajatuksia, että onko tämä hyvä vai huono asia, että ja herättääkö se kysymyksiä esimerkiksi siitä, että tarvitaanko me sitä ammattilaisia ollenkaan, jos ne on vaan siellä jotain tämmöisiä koordinaattoreita. No, voidaan keskustella siitä vielä myöhemmin, mutta
Joo. Ja sitten oikeastaan vielä tämä sovittelutoiminta nähtiin tämmöisen ihminen ihmisenä palveluna. Et sitä tietysti voi miettiä, että eikö viranomainen ole ihminen, mutta se tarkoitti ehkä tässä tapauksessa sitä, että varsinkin se sovittelutoiminnan se osapuoli, joka oli mä en varmaan ehkä nyt mä tajusinkin sen, että mä en kauhean selkeästi tuonut esille sitä. Toivottavasti te ymmärsitte, että mistä tuossa sovittelutoiminnassa on kysymys. Eli siis se, että siellä nämä vapaaehtoiset sovittelee näitä tämmöisiä, ei mitään murhia tai mitään tämmöisiä raakoja väkivaltarikoksia, mutta lähinnä semmoisia niin kuin pienempiä rikoksia. Mutta tavoitteena on se, että tuoda sitä ymmärrystä siitä, niille, varsinkin sille tavallaan uhrille siinä prosessista, että miksi tämä näin on tapahtunut, helpottaa hänen oloaan siitä ja sitten saada aikaan sovinto. Ja se sovinto ei sitten välttämättä aina synny, mutta siihen pyritään. Ja myöskin tietysti ymmärrystä sille tekijälle siitä, että minkälaisia niin kun, vaikutuksia hänen teollaan on ollut sitten siihen toiseen osapuoleen. Mutta nimenomaankin sitten se, että se just tämä tavallaan se tekijäpuolen on ehkä, jos on ollut vaikka nuoria, on aikaisemmin ollut jotain kokemuksia tästä niin kuin viranomaisyhteistyöstä ja ei ollut vaikka positiivisia ne kokemukset, niin sitten tavallaan, että tässä tilanteessa oli helpompi tulla sitten siihen mukaan, kun se, joka otti yhteyttä, olikin vapaaehtoinen ja sanoi, että tämä ei ole mun ammatti. Niin kuin tässä esimerkiksi tässäkin lainauksessa, minkä tähän nostin, yksi vapaaehtoinen sovittelija sanoi. Mä ainakin kerron sen heti siinä alussa, että tämä ei ole mikään mun ammatti. Että se on monesti, mikä auttaa siinä, että ne ymmärtää. Että ei ole sitä samaa myllytystä, minkä se hallinto voisi aiheuttaa. Niin mä yritän rikkoa sen jään tavallaan. Ja sitten saatan jopa kertoa omasta elämästäni esimerkkejä, jotka kertoo siitä, että nyt on mahdollisuus tehdä valintoja. No sitten on vielä kolmas keissi, mikä oikeastaan vähän niin kuin yhdistää näitä kumpaakin roolia, mistä mä äsken tuossa jo puhuin, eli sitä asiakasroolia ja sitä kansalaisroolia. Sitten on vielä mukaan toivottu näitä tämmöisiä yhteisötoimijoita, sieltä näitä tätä kansalaisyhteiskuntaa, järjestöjä. Ja sitten kysymys onkin sit se, että mitä ne kaikki tavallaan tarkoittaa sitten erilaisissa keskusteluissa ja sillä tavalla, että semmoisissa asioissa, että kun mietitään, että mitä tehdään, että miten helppo niitä on erottaa tai yhdistää, että kenelle me puhutaan tässä. No, mä kerron siitä kohta lisää. Ja tämä keissi on myöskin Tampereelta. Tampereella on paljon kehittämistoimintaa ja hyvä elämä tutkijalle sitä kautta. Tämä keissi on tämmöinen Tampereen lähivoimala osallisuus- ja yhteisöllisyysalueen voimavaraksi. Ja tämä on oikeastaan tosi kiinnostava projekti siitä, että tämä on siis tämmöinen Annala-Kaukajärven alue Tampereella, mistä tämä keissi on, jossa on palveluja vähennetty viime vuosina, ei pelkästään julkisia palveluita, mutta isoja menetyksiä on ollut esimerkiksi siellä ihmisille posti lähti ja kaupat vähentyy. Eikä mitään ole tullut sitten tilalle. Ja sitten tietynlaisia sosiaalisia ongelmia myöskin sitten sinne alueelle on sitten tavallaan niin kuin keräytynyt tai miten sen sitten sanoisi. Ja sitten siellä asuinalueella työskentelevät ammattilaiset itse pohtii ja miettii, että nyt tarvitsisi tehdä jotain, että täältä vaan otettu pois ja samaan aikaan esimerkiksi, mikä saattoi olla tässä tämmöisenä niin kuin herättävänä tekijänä oli se, että toisella puolella kaupunkia Tesomalla ruvettiin tekemään tämmöistä isoa kehittämishanketta, että tavallaan, että tännekin alueelle tarvitaan jotakin. Ja tässä hankkeessa tavoitteena oli asukkaiden aktivoiminen, uudet palvelumallit, kumppanuuden ja yhteisöllisyyden vahvistaminen. Eli oli monia erilaisia tavoitteita ja monia erilaisia kohderyhmiä, niin kuin mä äsken sanoin. Ja tämä oli mulle sitten tämmöisenä aineistona myöskin kaikista laajin, että mä olin mukana siinä. Tämä on ollut 2013, mä oon huono vuosinumeroissa, mutta 2013-2016 muistaakseni oli. Mä oon ollut siinä 18 kuukauden ajan tekemässä osallistuvaa havainnointia siellä
näissä kehittämisryhmissä, eli siellä kun nämä erilaiset ammattilaiset ja eri palveluiden johtajat oli siellä sitten kehittämässä tätä ja pohtimassa ja miettimässä ja viemässä eteenpäin tätä hanketta. Sitten mä oon käyttänyt näitä tilannekatsauksia siitä, tehtyjä tilannekatsauksia sitten siinä hyväkseni, ja on myöskin välillä lähettänyt sitten näille eri avaintoimijoille kyselyjä siitä, että mitä ne ajattelee, että mitä he ajattelee siitä, että missä mennään. Mä oon tehnyt haastatteluja, sitten focus group -keskusteluja sekä hyödyntänyt sitten näitä projektin kyselyaineistoja. Ja mikä mua tässä erityisesti kiinnosti, oli se, että miten tämmöinen yhteiskehittämisen ja toisaalta ihmisten aktivoimisen prosessi kulkee, minkälaisia asioita siihen liittyy ja toisaalta sitten ne tulokset. Ja tässäkin näissä kahdessa, että mitä saatiin sitten siellä aikaiseksi. No sitten taas, ja sitten tavallaan siihenkin liittyy sitten se, että just niin kuin mä sanoin, että mitä se tarkoitti siinä, että saatiin näitä asiakaslähtöisiä palveluita sinne ja toisaalta siinä, että miten saatiin näitä ihmisiä aktivoitua. Ja oikeastaan vielä kolmantena, että miten saatiin sitä kumppanuutta sinne rakennettua sitten. Eli monia kysymyksiä, monia kiinnostavia asioita. Mutta jos mä nostan nyt tästä kaksi näkökulmaa erityisesti esille. Ja ensimmäinen koski sitä, että millä tavalla näitä asukkaita houkuteltiin kumppaniksi ja toisaalta, että millä tavalla ne sitten lopulta muodostui vai muodostuiko ne kumppaneiksi. Oikeastaan tässä näkyy se tämmöisen niin kuin osallistumisen se ydin kysymys, mikä on ollut tutkijoilta kiinnostunut ja vuosikymmeniä, on tavallaan se, että miten me päästäisiin siitä, että me kysytään niiltä asiakkailta, käytetään niitä konsultteina sit siihen seuraavaan vaiheeseen, missä oikeasti oltaisiin sit kehittämässä yhdessä. Ja tässäkin hankkeessa se jäi sille tasolle, eli kysyttiin kyllä ihmisiltä, että mitä te toivotte tänne alueelle, minkälaisia ongelmia te erityisesti haluaisitte täällä tavallaan ratkottavan. Mutta sitten se jäi sitten siihen oikeastaan. Et oli esimerkiksi keskustelua siitä, että no voisiko, kun meillä on nyt tässä tämä kehittämisryhmä, että voisiko tänne ottaa sitten niitä ihmisiä ihan niinku mukaan niinku kehittämään näitä juttuja. Että ei vaan sit vasta sit siinä vaiheessa, että kysytään sitten mielipiteitä, että miten meni, että onko nämä onnistuneita. Vaan että tosiaankin mietittäisiin sitten ihan yhdessä siellä. No sitten siinä nousi semmoista keskustelua siitä, että onks, mut mitä sitten, että jos tänne tulee ne kaikki asukkaat. Että eihän tästä sitten, että millä tavalla me nyt voidaan ruveta näitä valikoimaan. Ja sitten tämänkin päivän teema, eli yhdenvertaisuus, että millä tavalla me saadaan sitä representaatiota sinne. Onpa vaikeeta, tehdäänkin nyt sitten kuitenkin sillä tavalla, niin kuin ennenkin on tehty, ja lähetetään se asukaskysely sitten. No siihen, se oli sitten se yksi asia, mikä oli tavallaan tässä huomioitava, eli ei ole helppoa. Toisaalta sitten myöskin se, että oli sitten yhteiskehittämistä tai tämmöistä enemmän konsultointia, niin kun tämmöisiä sitten heitetään ilmoille, että me haluttaisiin nyt tietää, mitä te ajattelette, ja me haluttaisiin teidät tähän mukaan, me halutaan tehdä tästä teidän näköinen alue, me halutaan tästä palveluista teidän näköisiä hyviä palveluita, niin se synnyttää myös odotuksia. Siitä sitten myöskin tuli tavallaan siellä erityisesti niissä kehittäjäryhmissä sitten keskustelua siitä, että no, että täällä on nyt on toivottu näitä ja näitä asioita, että meillä on koko hankkeelle moneksi vuodeksi 30 000 euroa rahaa, että mitäs nyt sitten eteen. Eli tavallaan se, että se oli niin kuin aika isokin paine sitten jossain vaiheessa, että millä tavalla me nyt pystytään sitten tästä pääsee eteenpäin, että me pystytään jotakin sitten tekemään kuitenkin. Ja sitten, että jos me pystytään jotakin tekemään, niin millä tavalla me sitten taas valitaan se, että mitä me tehdään. Ja siinä taas edelleenkin tulee se kysymys sitä yhdenvertaisuudessa. Että jos me tehdään joku yhden toivomusten mukaisesti, niin me saattaa tehdä jonkun toisen toivomusten vastaisesti. Ja se liittyy myöskin tähän tämmöisen yhteiskehittämisen ja osallistumisen isoihin tavallaan tämmöisenä haaste, ongelma. Mutta ei se mikään tietysti mikä ylitse pääsemätön ongelma on. No kolmantena tässä myöskin, kun mietittiin sitä, että mitä siellä nyt ylipäätäänkään sitten tehdään,
ja että millä tavalla lähdetään nyt tätä hanketta sitten rakentaa, kun siinä oli tämmöinen harvinainen mahdollisuus, että ne ihmiset siellä sai sitten, nämä ammattilaiset ja palveluiden johtajat sai näitä niin ihan vapaasti kehitellä siellä. Niin kuitenkin sitten nämä monet asiat tämmöisessä vapaudessakin sitten kuitenkin meni siihen, että no, että miten sitten kun niinku, että miten sitten kun meiltä niinku pyydetään tätä raporttia tästä, että voitaisko me käyttää esimerkiksi lastensuojeluilmoitusten vähentymistä tässä tämän vuoden aikana niinku tämmöisenä yhtenä indikaattorina. Eli tavallaan niinku sellaisia yritetään muuttaa sitä, että tässä tänne alueelle haluttiin luoda sitä aktiivisuutta ja yhteisöllisyyttä jotenkin tämmöisiksi numeraalisesti mitattaviksi asioiksi, niin eipä ollut helppoa, ja sitten toisaalta myöskin se, että se ohjasi sitä toimintaa ehkä tietyllä tavalla semmoisia jopa vääriin suuntiin. Eli tässä ollaan myöskin yksi näitä ydinasioita, mitä myöskin liittyy tähän yhteiskehittämiseen ja osallistumisen keskusteluihin, että tavallaan, ja se lähtee tietysti ihan sieltä politiikasta jo liikkeelle, että tällainenkin asia on hyvä huomioida. No sitten oikeastaan vielä tuohon, mikä tulikin tässä vielä jo esille, se, että kun puhutaan laajasti siitä, että otetaan mukaan tänne yhteiskehittäjiksi tai kuullaan niitä ihmisiä, niin ketä me oikeastaan halutaan kuulla. Ja jos me kehitetään vaikka esimerkiksi tiettyä, sanotaisiko nyt vaikka vielä olemassa olevia terveyskeskuksia siellä alueella, niin ehkä on niin kuin hyvä kohdentaa sitä kyselyä sitten sinne ja niitä kehittämisalustoja tavallaan sinne, missä se on, eli sitten vaikka sinne terveyskeskukseen, kun taas sitten toisaalta, jos halutaan kysellä sitten koko laajasti sitä alueen viihtyisyydestä tai muista tällaisista asioista, niin silloin otetaan niin kuin tietenkin laajemmin se koko porukka siihen niin kuin kohteeksi. Mutta tämäkään ei ollut ihan semmoinen niin kuin helppo tavallaan hahmottaa siinä, että kehitetäänkö me jotain tiettyä palvelua tässä, halutaanko me nyt johonkin tiettyyn kohdistaa näitä asioita, vai otetaanko me tämä laajasti, ja keneltä me nyt sitten ruvetaan tätä niin kuin kysymään. Eli tässä on nyt tämmöinen niin kuin listaus kaikkia mahdollisia ongelmia, että mutta tarkoitus ei ole lannistaa, vaan oikeastaan tuoda tässä niin kuin esille näitä asioita, että nämä tämmöisissä yhteiskehittämisissä ja osallistumisasioissa on niin kuin hyvä huomioida. No tässä vielä sitten tätä niin kuin, yhden asukkaan näkökulmaan tähän, eli hän sanoi, että tämmöisessä kyselyn avoimessa vastauksessa, että olisin toivonut asukkaana päästä enemmän toimintaan mukaan. Ehkäpä oli vaikea päästä kokouksissa asian ytimeen, kun ei ollut valmista mallia, mistä voisi alkaa tekemään. Jotenkin halusin kehittää aluetta, mutta en ainakaan kokouksissa yksittäisenä asukkaana päässyt kunnolla projektiin mukaan. Kokoukset olivat enemmän asiantuntijalähtöisiä. No tähän oikeastaan sitten piti liittyä, minkä unohin jo tuossa alussa sanoa, että jossakin vaiheessa sitten ne avattiin sitten nämä kokoukset, että, no, että otetaan tämä meidän kehittäjä, oliko se kehittäjäryhmä ja sitten tämmöinen ydinryhmä sinne alueelle, mihin sitten pääsee nämä asukkaat mukaan. No arvatteko, miten kävi sitten tämän yleisöryntäyksen kanssa? Ei tullut yleisöryntäystä. Olikohan siellä sitten yksi asukas tai kaksi asukasta joskus, ja sitten oli näitä tämmöisiä aktiivisia yhteisöjä siellä sitten mukana. Että sitä ei kyllä sitten myöskään kauheasti tarvitse pelätä, että ainakaan liikaa yleensä tulee, ellei saa ämpäriä tai kahvia ja pullaa vähintäänkin. No sitten toisaalta mä puhun tästä tämmöisenä toisena näkökulmana tästä kansalaisyhteiskunnasta laajemmin kuin yksittäisen asukkaan näkökulmasta tämmöisenä kumppanina. Tämä hanke toimii tämmöisenä alustana yhteiskehittämiselle, ja sielläpä syntyi jopa sitten tuloksena uusi palvelutuote riskiperheille. Eli tämmöinen moniammatillinen malli syntyi sitten, tämä toimintamalli Perhevoimala on nimeltään. Käsittääkseni on vieläkin toiminnassa. Ja mikä siinä on oikeastaan kiinnostavaa on se, että siinä missä tässä niin kuin ei päästy ehkä sille tasolle, millä haluttiin tässä tämmöisessä asukas- tai asiakaskumppanuudessa, niin sitten tämän hankkeen tuloksena sinne syntyikin tämmöinen ihan uudenlainen tapa toimia sinne ammattilaisten kesken. Ja tässä voidaan tietysti sanoa, että se
syy, minkä takia tämä syntyi, oli se, että ylipäätään tämä hanke mahdollisti sen, että oli tavallaan vapaat kädet tehdä, mutta toisaalta myöskin se asia, mistä aikaisemminkin jo puhuin, oli se, että syntyi tämmöinen alusta sille yhteiselle kehittämiselle. Ja tässä ei ollut mukana pelkästään kunnan toimijoita, vaan myöskin alueella toimivia järjestöjä ja yhteisöjä. Siellä oli esimerkiksi tämmöinen perhesirkus, joka sitten kävi tässä sosiaalipalveluissa sitten tämmöistä aktiviteettia tai siis siellä oli sitten tämmöisiä sirkusaktiviteetteja ja sieltä pystyttiin sitten niin kuin myöskin tavallaan haarukoimaan niitä riskiperheitä sitten ja ohjaamaan heitä sitten tämän uuden palvelun äärelle. Ja ylipäätäänkin, mikä oli huomion arvosta, on tässä se, että siellä täällä Annala Kaukajärven alueella, joka on yksi tämmöinen asuinalue Tampereelle, siellä oli valtavasti motivoituneita tämmöisiä järjestöjä ja muita toimijoita, jotka otti tämän hankkeen avosyliin vastaan. Mutta toisaalta myöskin kun mä nyt tuossa listasin noita ongelmia ja kaikkia haasteita tähän liittyen, niin sitten ton lisäksi, että tavallaan se oli tosi tervetullut sinne yleisesti sinne niin kuin yhteisöjen kannalta sinne alueelle tämä hanke, oli myöskin se, että nämä tapahtumat ja tempaukset, mitä tämän hankkeen puitteissa sitten järjestettiin, ne toimi tämmöisenä yhteisöllisyyden niin kuin vahvistajana. Eli tästä oikeastaan ne ihmiset, ketkä vastasivat näihin kyselyihin, niin erityisesti just painotti sitä, että oli kiva, että tämä hanke siellä näkyi ja kuului siellä alueella. Tuli semmoinen olo, että täällä ollaan ylipäätään paikalla. No, tuossa vielä yksi lainaus oli tässä tähän liittyen yhdeltä asukkaalta. Eli en osaa sanoa pitkäaikaisvaikutuksista, mutta hanke tuntui mukavalta. Näkyi ja kuului muun muassa kaupoissa ja lisäsi minusta yhteenkuuluvuuden tunnetta. Suluissa meidän lasten tekemä. Ja annoi mahdollisuuden vierailla paikoissa, jossa ei muuten tulisi käytyä. Tämä oikeastaan myöskin se, että tavallaan herättelevänä asiana, että millä tavalla tollaisen asian sitten laitat joksikun numeraaliseksi arvoksi, niin kuin siihen aikaisempaan kommenttiini liittyen. No sitten vielä oikeastaan tässä loppuajan käytän siihen, summaan näitä ajatuksia ja mitä asioita, mistä on puhunut, niin yhteen. No ensinnäkin tästä, mitä tästä viimeisestä keissistä, eli tästä lähivoimala-hankkeesta voidaan oppia, on se, ja mihin on syytä kiinnittää huomiota, on se, että tätä asiakas- ja asukastietoa voisi olla hyvä pyrkiä hyödyntää tavallaan tämmöisellä kestävällä tavalla. Ja esimerkiksi sitä miettimällä ja sitä harjoittelemalla, että millä tavalla voidaan löytää ne olennaiset kehittämiskohteet sieltä niiden yksittäisten toiveiden yli. Mä aina sanon, että tässä on niinku tämmöistä, se on tavallaan semmoista laadullista sisällön analyysiäkin, koska sieltä tavallaan löytää niitä semmoisia yhteisiä nimittäjiä, yleisiä teemoja sitten sieltä, mihin voisi olla hyvä tavalla kohdistaa sitä huomiota, koska tietenkään sitä, kun siellä on se pitkä rimpsu niitä toiveita, niin kaikkia ei voida toteuttaa. Mutta myöskin siinä se, että se mitä toteutetaan ja mitä ei toteuteta, myöskin on sitten niin kuin hyvä sitten kertoa ja viestiä sinne kohderyhmille päin, että kiitos tästä, että olet osallistunut tähän, mutta tällä kertaa tällä prosessilla päädyimme näihin ja näihin ratkaisuihin, emme pysty toteuttamaan tällä erää tätä, mutta ja syystä X, et Y. Ja sitten oikeastaan toisena tämmöisenä ehkä ylätason asiana on just se, että miettiä sitä, että onko siinä nyt tosiaan kysymys tämmöistä oikeasti yhteiskehittämisestä, yhteisestä tekemistä vai lähinnä sitten tämmöisestä konsultoinnista. Ja se, että tietysti se, että missä vaiheessa ne ihmiset pääsee mukaan, on aika ydinasia siinä, että minkälainen prosessi siitä muodostuu ja kenen näköinen prosessi siitä muodostuu. Mutta toisaalta tämmöiset kokeilut, erilaiset hankkeet, jos ne miettii sitä, että tätä osallistumista ja kehittämistä ja kaikkea kou-alkusta ja tulee joka tuutista, että onko tässä mitään järkeä, niin ainakin sen voi sanoa, että tämä kokeilut voi niinku toimia tämmöisenä kulttuurin muutoksen tukena. Eli tämmöinen niinku kumppanuus ja ylipäätään sen asukkaan tai asiakkaan ajatteleminen tämmöisenä enemmänkin kumppanina on monelle uusi tapa toimia. Että niihin niinku sanoikin yksi ammattilainen tässä haastattelussa, että mulla on tämmöiset niinku viranomaisen lasit päässä.
että on se kummaa, että niitä ei saa sieltä pois, että pitäisi niin kuin aina tehdä valmista ja sitten kysyä. No sitten oikeastaan, niin kuin, ja tämä, niin kuin, että mitä nämä kokeilut voi tuoda, tämmöiset hankkeet ja projektit, on uusia ajattelutapoja, mutta myöskin oppimista ja tietoa siitä näistä erilaisista menetelmistä, erilaisista kanavista myöskin, mitkä liittyy tämmöiseen yhteiskehittämiseen. Ja sitten tietysti se, että sille toiminnalle saadaan se johdon tuki, että ei siellä jouduta sitten yksin puuhailemaan siellä alueella ja miettimään niitä kaikkia riskejä esimerkiksi. Palaan siihen. Ja tässä niin kuin se moniammatillinen työ voi myöskin tuoda niitä haasteita juurikin erilaisten näiden oppimispolkujen ja erilaisten käytäntöjen myötä, niin se voi myöskin toimia apuna tämmöisessä prosessissa, kun mietitään näitä toimintatapoja uudelleen. Esimerkiksi nuorisotyössähän on pitkät perinteet siitä, että tehdään niin kuin täysin oikeastaan sitä toimintaa niiden nuorten ehdolla, koska muuten ne nuoret ei sinne palvelujen piiriin sitten tulee, että tällaisia esimerkkejä oli just, että he niin kuin siellä yksi sosiaalityöntekijä muun muassa sanoi, että oli tosi kiva, että pystyi tässä niin kuin ammattilaisten kesken niin kuin käymään tätä keskustelua, että hän on oppinut ihan valtavasti siitä ja tällainen käsitys mulle tuli ylipäätäänkin tästä. No, mä en oikeastaan mene tohon nyt ollenkaan, koska mä haluan vielä vetää tämän koko homman yhteen ja 5 minuuttia aikaa. Että voidaan siis sanoa tämän näidenkin keissien perusteella ja koko tämän laajemman kehityksenkin perusteella, että tässä ollaan niin kuin tietyllä tavalla tämmöinen kumppanuuslogiikka ja sen asiakkaan ja kansalaisen roolin uudelleen tulkinta ja ajattelu haastaa kyllä ne julkisten organisaatioiden toimintatavat ihan kokonaisvaltaisesti. Ja se ei ole semmoinen asia, mikä on vaan niin kuin sitten, vaikka me paljon on nyt puhunutkin ehkä erityisesti sieltä ammattilaisten näkökulmista, mutta siis myöskin tietysti ammatillista johtoa, mutta myöskin tietysti poliittista johtoa, jolle myöskin pitäisi tätä asiaa kovasti rummuttaa. Ja esimerkiksi just tämä, että näissä uusissa kokeiluissa ja toimintatavoissa on myöskin tiettyjä yllätysmomentteja, jotka ei sisälly siihen perinteisempään tapaan toimia. Esimerkiksi se, että kun kehitetään jotain yhdessä, vaikka kansalaisyhteiskunnan tai niiden asiakkaiden kanssa, ja tehdään jotain ihan uudella tavalla, niin silloin ei välttämättä tiedetä, että mitä kaikkia riskejä siihen liittyy. Ja sitten siihen liittyy myöskin tietenkin se, että kun sä oot virkavastuussa, niin siihen liittyy niin kuin pelko siitä, että kuka on sitten vastuussa, jos kaikki menee jotenkin pieleen. No, tämä tietysti erityisesti ehkä liittyy siihen, jos on näitä vapaaehtoisia toimijoita, mutta myöskin se, että jos niin kuin nyt oikeasti otetaan vaikka se asiakas siihen ihan keskelle niin kuin, että, ja mietitään sitä palveluprosessia siitä, että miten tavallaan sitä riskejä sit siinä hallitaan. Ja tämmöisestä risk governanceista, eli riskien hallinnasta on ihan niin kuin olemassa kirjallisuuttakin, eli tavallaan sitä, että neuvotellaan, puhutaan ääneen niistä riskeistä. Puhutaan, että siinä on mukana kaikki näitä, nämä toimijat, ammattijohto, poliitikot, ammattilaiset, ne erilaiset sidosryhmät, ne vaikka asiakkaat tai kansalaiset myöskin, tavallaan avataan se. Ja voidaan vaikka määritellä siihen sitten se, että mitkä on ne riskit, mitä ollaan valmiita yhdessä ottaa. No toisaalta sitten tämä on myöskin se, että olennaista on se, että kaikki toimijat tietää sen oman osuutensa siinä prosessissa ja sen, niin sille kokonaisuudelle, mistä mä äsken tässä puhuinkin tässä vastuukysymysjutussa ja sovittelutoiminnassa. Ja myöskin se, että sille vuorovaikutukselle sekä niiden ammattilaisten kesken ja uusia vuorovaikutuksen kanavia myöskin sinne kansalaisten suuntaan on se, että niille on oltava alustoja ja niille on oltava aikaa, jotta sitten tämmöiseen, niin kuin päästään tämmöiseen kehittämisen meininkiin. No tietysti niin kuin tuossa totesinkin, nämä rakenteet nyt ei välttämättä muutu hetkessä, mutta on niin kuin tietenkin toivottavaa, että ne rakenteetkin sitten jossain vaiheessa sitten tulee tukemaan tätä tämmöistä esimerkiksi just asiakaskeskeistä toimintatapaa. Ja tietyllä tavalla tässä muutoksessa nyt otin tähän vielä tuon huomion tuohon, että sitä tehdään, mitä tilataan, että maakunnille tulee myöskin iso vastuu siitä, että tämä tämmöinen hyvin hyvin tämmöisellä niin kuin voimassa olevana tai tämmöisenä niin kuin, no ihan sama, ei nyt lähti ajatus jonnekin
kuitenkin on iso vastuu siitä, että näitä hyviä kumppanuuskehityksiä ja kokeiluja jatketaan. No siinä oikeastaan vielä sama, mitä äsken tuossa sanoin tämmöisessä kuviomuodossa. Eli kun mun otsikkona oli se, että miten tämä ammattilaisten ja johdon työ muuttuu, niin siihen liittyy oikeastaan tämmöisenä kuvana tämmöisenä 4 osa-aluetta. Siihen liittyy johtamista, että otetaan tavallaan sitä integroivaa otetta sinne, puhutaan sitä riskien hallinnasta, huomioidaan riskit, myöskin sitten tietysti tämä arviointi siitä, että voitaisiin siirtyä sieltä numeraalisista arvioista sinne vaikutuksen mittaamiseen. No rakenteiden suhteen verkostotyötä tukeva palvelujärjestelmä olisi jees, ja tilivelvollisuussuhteet ja yhteinen vastuu sitä prosessista, mikä on myöskin sitten tietysti tämmöinen tiedottamisen ja johtamisen kysymys, että kaikkihan liittyy kaikkeen. No jos taas toisaalta sitten mietitään sitä prosessia, on se, että miten me oikeasti saadaan nyt hyödynnettyä se kaikki potentiaali, mikä on esimerkiksi meidän asiakkaiden tiedossa sitä omasta tilanteestaan tai niiden vaikka erilaisten kansalaisten tietämys siitä, että minkälaisia uudenlaisia tapoja niiden ongelmien ratkaisemiseksi voisi olla. Ja siihen liittyy myöskin se, että kun me halutaan kehittää uudella tavalla, halutaan ottaa uusia toimijoita mukaan, niin että on niitä aidosti sitä kumppanuutta vahvistavia alustoja ja sitä viestintää. No sitten viimeisenä tässä on tämä kulttuuri, mikä on tietysti iso kysymys, eikä mikään ihan helposti ratkaistava, niin kuin ei tietenkään mikään näistä muistakaan, mutta se, että miten ammattilaisten normit tai ammatilliset normit ja arvot sitten sovitellaan tähän kumppanuusmalleihin mukaan, että tavallaan että ymmärretään myöskin se, että kukaan ei ole viemässä tavallaan sitä ammattilaisilta sitä työtä tämmöisten kautta tai sitä ammattitaitoa ja asiantuntijuutta pois, vaan ehkä lähinnä täydentää. Siellä heiluteltiin jo minuuttia. No sanotaan vielä muutama sana lopuksi. Eli trendinä voidaan puhua mun mielestä hyvinkin tämmöisestä trendistä tässä kumppanuusajattelusta. Se on vahva täällä Suomessa ja se myöskin tuntuu koko ajan voimistuvan. Mutta myöskin tämmöisenä loppuheittona, että tavallaan sekin tähän, että se on myöskin tietyllä tavalla ideologinen valinta, että millä tavalla me sisällytään esimerkiksi tämä tasa-arvoisuus, joka on kaiken toiminnan ydinarvo tähän moniarvoiseen ja asiakaskeskeiseen järjestelmään. Tämä liittyy esimerkiksi siitä, että kun me tehdään yhden kanssa tietyllä tavalla ja nostetaan se asiakas siihen keskiöön, niin millä tavalla me kuitenkin taataan se, että ne ihmiset saa samanarvoisesti niitä palveluita sitten siellä. Ja tämä on tietysti sekä johtajien että ammattilaisten tulevaisuudessa ydinkysymyksiä. Mutta vaikka näistä erilaisista haasteista onkin tässä puhunut, niin mä katson, että tavallaan tämmöisessä kansalaiskumppanuudessa on niin kuin hyviä, että siinä on paljon potentiaalia ja hyviä mahdollisuuksia saada erilaisia resursseja yhteen ja saada niitä yhteiseksi hyödyksi ja sitten parhaimmillaan vaikuttavuutta ja parempaa ja ihmislähtöisempää hallintoa. Kiitokset.